suomalainen. Varsinkin mulla on joku puhu pahalta minulle, mutta mullakin on kiva suomalainen eli seuraaja. Joku puhuu kauniisti minulle, joku neuvoa, että minä voin kuitenkin puhua rohkeasti. Joku kannustaa minua. Minä arvostan teitä. Kiitos kaikille. Kiitos, kiva, koska minä huomannut, että kiva ja mukava suomalainen ihminen on suurempi kuin huono, kuin joku tekee huono minulle, koska joskus joku voi puhua pahalta minulle, eli onko se ruuma sanoja minulle, mutta ei vaikuta mitään, ei ota jotain pois minusta. Minä olen Zeinab, minä olen Hadinka. Kiitos seuraaja, kiitos teille. Eipä.